Yksi isoin tekijä, millä voi vaikuttaa siihen, miten jaksaa vaikka työpäivän aikana ja myös sen jälkeen, on syöminen. Huonolla syömisellä rytmillä voi ikään kuin naulata sen väsymysarkkunsa kiinni. Ja sitten taas hyvillä valinnoilla voi huonojenkin unien jälkeen vähän mielialan matalalla voi ikään kuin pystyä itsensä kohottamaan. Syöminen on oikeastaan on meidän henkiin jäämisen edellytys. Meidän pakko syödä, jotta me pysytään hengissä. Aivothan on tosiaan vähän niin kuin tämmöinen kemian tehdas, että kaikki ne prosessit, jotka siellä on käynnissä, niin ne tarvii rakennusaineita, ja nehän tulee meidän ruokavaliosta, mistä ne muualtakaan voisi tulla. Eli siinä mielessä se monipuolinen ruokavalio on tosi tärkeä aivojen kannalta, että me saadaan sitten kaikkia niitä rakennusaineita, mitä jokaiseen erilaiseen välittäjäaineeseen ja niin edelleen siellä aivoissa tarvitaan. Käytännössä se tarkoittaa monipuolisesti kasvisten käyttämistä, siemenien, pähkinöiden syömistä ja sitten tosiaan näitä hyviä rasvoja, kasvirasvoja ja kalanrasvoja. Ja verensokeri vaikuttaa aivotoimintaan ihan suoraan, eli kun verensokeri laskee, ihminen alkaa olla vähän kärttyisä, ei pysty keskittymään, ei oikeastaan pysty ajattelemaan mitään muuta kuin, että koska tämä loppuu, koska mä pääsen syömään. Ja sitten toisaalta, jos verensokeri nousee liikaa, niin silloin alkaa tulla vaikeuksia, vireystilan säätelyn vaikeuksia, alkaa nukuttaa, alkaa kyllästyttää, alkaa tuntua siltä, että en jaksa keskittyä ja niin edelleen. Ja kummassakin näissä tapauksissa niin kognitiivinen toiminta kärsii. Eli silloin kun meidän verensokeri pysyy tasaisena, niin silloin se aivotoiminta on optimaalista verrattuna sit siihen, että se on liian alhaalla tai liian ylhäällä. Kaikki hiilihydraatit hajoaa lopulta sokeriksi ja solussa se on pyruvaatti, mikä se lopullinen aineenvaihduntatuote on. Ja soluhan ei tavallaan tiedä, mikä se on se alkuperäinen tuote, mutta totta kai jos me syödään paljon sokeria, niin se vaikutus meidän elimistöön muilla tasoilla on huono. Muun muassa suolistobakteerikannan kannalta huono asia, muun muassa sen kannalta, että me totutaan syömään ihan hirveästi kovin ylimakeeta, jolloin meidän makumieltymykset tottuu siihen, ja mitä sitten tapahtuu, me halutaan yhä vaan makeampaa ja yhä vaan enemmän. Mä usein sanon, että me syödään sitä, mitä meidän suolistobakteerit haluaa. Eli tavallaan, jos syö esimerkiksi runsaasti makeata ja sokeria, tai runsaasti sokeria, niin itse suolistobakteerit muuttuu sellaisiksi, jotka haluavat sitä sokeria, ja sitten tekee vaan enemmän ja enemmän mieli. Ja voisi oikeastaan ajatella, että se sokerin luontainen mieltymys on siellä taustalla, ja se määrittää itse asiassa aika paljon sitä meidän syömistä. Ja varsinkin, jos on tunneperäistä syömistä, niin helposti hakeudutaan niihin makuihin, jotka tuottaa meille monella tasolla mielihyvää ja jopa turvan tunnetta ja sen tyyppistä. Mutta siihen liittyy myös sen takia, että me syötäisiin, niin voimakas mielihyvä kokemus. Ja kun syö, niin siitä tulee parempi mieli. Ja se on ihan fysiologinen tilanne, mikä siitä tulee. Ja aika moni ajattelee, että se on ikään kuin jotain tunnesyömistä silloin, kun syö siihen nälkään, kun on mieliala maassa ja sitten syöjän mieliala kohoo. Mutta ei se ole tunnesyömistä, se on ihan normaalia fysiologista tilannetta. Ja mä toivoisin, että me ei ajatella niin, että ruokailun ja syömisen pitäisi olla aina vaan kahden semmoista järkiperäistä, vaan että siinä oikeasti saa olla se nautinto ja ilo ja tunne, fiilis mukana.